Runoja rakkaudesta. Elämä on tyhjä kirja, sivu kerrallaan, koen, että luen, kun rakkautta tuen. Ristettynä, raastettuna, tuomiolle astettuna, päättyy moni sato. Katulattu katoaa ja syy on aina sama. Rakkauden lama. Vieläkö jaksat, uskot ja toivot rakkauden laivaa, johon voisit astua, meren kuohut kastua ja satamamme löytää? Toki tiedän, jossakin on koti kultainen, vaikka nyt en hengen sito kylmä kallerautainen. Vaan meri silti kohisee sielussani yhä, ja sen kutsu rakkauteen luoksesi on pyhä. Kuvan kauniin kirkkaan suruistani virkkaan, iloistani punon, rakkautemme runon. Minä olen sinun. Sinä olet minun. Lupaus on tehty salassa tai julki. Askel askeleelta tiemme yhteen kulki. Kohtalo ja karma, lopputulos varma. Askel sinne toinen tänne jousi sekä jänne rakkauden nuoli. Suoraan sydämeen. Ken eläessään kuoli, saa sen aina uudelleen. Naiset ne miehet, me toisiamme tuemme olemalla sitä, mitä lännelle on itää. Vastakohta, vetovoima, ilon onnen aateloima, ihmissuhde olla voi. Kun se rakkauttamme soi. Onni on sinulle itseni antaa, en tarvitse purtaen rantaa. Ilolla täyttäen kutsua veren, olen kanssasi pisarassa elämän meren.